Jatkamme hakutulosten muokkaamista ja käytämme työkaluja. Ja näiden avulla voimme ajallisesti suodattaa hakutuloksiamme. Voimme hakea viimeisen tunnin aikana, vuorokauden, viikon, kuukauden tai valita oman aikavälin. Valitsimme tässä tapauksessa viime viikolla ja hakutulokset ovat nyt sadoissa. Ja voimme vielä lajitella päivämäärän mukaan. Ja näemme, että uusin on parikymmentä minuuttia vanha. Voimme myös suodattaa maan ja kielen mukaan. Asetusten kautta voit mennä suoraan tarkennettuun hakuun.